Hei kaikki, minä olen Päivi. Maailma kylässä-festivaali on Suomen suurin monikulttuurisuuteen keskittyvä tapahtuma, joka järjestetään Helsingissä aina toukokuun lopussa. Tällä oppitunnilla kerron teille, mitä kaikkia mielenkiintoista liittyy Maailma kylässä-festivaaliin. Tiedätkö, kuka erittäin tunnettu ja tärkeä henkilö on Maailma kylässä-festivaalien vakiovieras? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Monikulttuurinen Maailma järjestetään aivan Helsingin keskustassa, Kaiseniemen puiston ja torin ympäristössä. Tapahtuma pohjautuu 1980 luvulle järjestettyihin kansalaistoimintaa esitelleisiin mahdollisuuksien tori-nimisiin tapahtumiin, joita järjestettiin järjestetään yhä ympäri Suomea. Helsingin mahdollisuuksien torista kasvoi ensimmäinen täysimittainen maailmakylässä festivaali vuonna 1995. Ilmaisella festivaalilla ihmiset voivat tutustua maailman eri kulttuureihin monin eri tavoin. Koska festivaali on Helsingin keskustassa, sinne pääsee kulkemaan hyvin junalla, raitiovaunulla, metrolla ja linja-autolla. Festivaaleilla on vuosittain vaihtuva teema, jonka ympärille järjestetään ohjelmaa. Teemoja ovat olleet muun muassa ilmasto, demokratia, ihmisoikeudet ja eri maanosien kulttuurit. Maailman kylässä festivaali tarjoaa värikkään ja monipuolisen kattauksen eri maiden kulttuuriin. Ohjelmistaan kuuluu etnomusiikki, pop- ja rockkonserttien lisäksi tanssiesityksiä, teatteria, työpajoja, kursseja, luentoja ja paneelikeskusteluja. Myös lapsille on runsas valikoima oma ohjelmaa. Yksi festivaalien suosituimmista elementeistä on ruokakojut, joista saa ruokaa eri puolilta maailmaa. Maailma kylässä festivaali järjestetään suurilta osin vapaaehtoisten voimin. Suuri joukko vapaaehtoisia työskentelee muun muassa kuljettajina, rakentajina, oppaina, myyjinä ja siivoajina. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, kuka erittäin tunnettu ja tärkeä henkilö on Maailma kylässä festivaalien vakiovieras? Tunnettu suomalainen poliitikko ja Suomen tasavallan 11. presidentti Tarja Halonen vierailee festivaaleilla usein. Kansainväliseen järjestötoimintaan itsekin osallistunut presidentti Halonen toteaa festivaalien olevan eksoottinen, ekologinen ja mieltä avartava matka maailman eri puolille. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Järjestetäänkö sinun kotikaupungissasi monikulttuurisia festivaaleja? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla.